Mulla on vaikea suhde NESiin. Voidaan perustellusti väittää, että se on yksi kaikkien aikojen loistokkaimmista pelikonsoleista. Sen jättämä jälki videopelien historiaan on mittaamaton. Toisaalta se ei oo ikääntynyt kauniisti. Sen pelikirjasto on nykyajan standardeilla suurelta osin kelvoton. NESille on melkein 1400 lisensoitua peliä, joista vittu 10 on hyviä ja 6 niistä on Mega Man. Mut Metroid, jumalauta, kyllä ton yksi niistä hyvistä. Heti alusta asti Hirokazu Tanaka iskee sua mitä suuremmoisimmilla sävellyksillä, mitä tällä dinkiäs-laitteistolla voidaan tuottaa. Se suuresti syventää sitä jo valmiiksi syvää tunnelmaa, mikä Metroidissa on läsnä. Sä kuljet oven läpi ja tää Brinstarin loistelias musiikki vaihtuu hiljaiseen vihellykseen, kuin kuiskien pelaajalle luolien syvimmistä salaisuuksista. Morph Ball, Ice Beam, High Jump, Screw Attack, kaikki Metroidin klassikko power-upit on täällä, ja niiden kerääminen on aivan yhtä palkitsevaa kuin sarjan uudemmissakin osissa. Kredittiä tulee antaa myös siitä, miten Metroid ei rankaise Game Overin saanutta pelaajaa kohtuuttoman ankarasti. Tämä on Metroidin aikakauden peleille valitettavan harvinaista. Metroid on sulava, nopeatempoinen ja se jättää sopivasti tilaa kekseliälle ongelmanratkaisulle. Te ei tarkoita, etteikö Metroid mun mielestä kärsis mistään ongelmista. Miksi mä uudelleen synnyn aina 30 helalla? Come on! Tavallisesti Metroidvaniat avoimuudestaan huolimatta opastavat pelaajaa kohti tarkoitettua määränpäätä. Parhaimmillaan tämä ohjaus on sellaista, mitä pelaaja ei edes huomaa. NESin Metroid ei piittaa tästä vittuakaan. Kartta on auki pelin alusta asti. On sun vastuulla selvittää, mihin pitää mennä, milloin, millä keinoin. Onko tämä uusi käytävä, joka ihan muuten vaan näyttää identtiseltä 8 aiemman kanssa, vai ollaanko me kierretty ympyrää? Miksi Ridley näyttää niin juntilta? Peli ei näihin vastaa. Metroidin maailman navigointi on onnetonta. Peli ei tarjoa manuaalin raapustettua abstraktia taideteosta lukuun ottamatta minkäänlaista karttaa. Mä suosittelen seuraavaa. Istun Metroidin ääreen kaverin kanssa. Toinen pelaa, toinen on kartturi. Oman kartan piirtäminen on välttämätöntä. Ilman sitä Metroid hajoaa käsiin. Linjassa muiden aikakautensa pelien kanssa Metroid osaa olla kryptinen. Se kuitenkin pysyy jotenkuten aisoissa. Metroid toimii parhaiten alkuperäisen manuaalin ja niukan ennakkotiedon kanssa. Pelaaja pärjää kyllä, kunhan hän tietää millaisiin paikkoihin pelikehittäjät jättävät salapolkuja. Jokaiseen suoraan käytävään tulee suhtautua epäillen, pystysuorien tunneleiden katot ja lattiat kannattaa tarkistaa, ja umpikujat eivät aina ole sitä miltä näyttävät. Täydellisen sokkona tätä ei pitäisi pelata, sun pitää olla masokisti, että salat siihen. Nämä on kaikki ongelmia, mutta tämä Metroidin piittaamattomuus pelaajan ohjaamista kohtaan voimistaa sen tarjoamaa löytämisen iloa. Kun sä löydät jotain, sä todella löysit sen ihan itse. Lisäksi pelin mallikkuus tunnelman, musiikin, kontrollien ja yleisen sulavuuden saralla auttaa kompensoimaan niitä vikakohtia, joita on muuten vaikea katsoa läpi sormien. Metroid on klassikkojen klassikko. Se ei ole pelkästään taidokkaasti rakennettu kokonaisuus muiden menestysten joukossa. Se on onnistunut synteesi Super Mario Brothersin ja Zeldan parhaista elementeistä, joka inspiroi kokonaan uuden peligenren kehityksen. NESin Metroid ei ole sarjansa huippukohta, mutta se on mainio sisääntulo, jota ei ole syytä jättää historiaan. Hanki itsellesi kartturi, raivaa tiesi Brinstarista kohti NES-kirjaston hienointa loppuhuipennusta ja läpäise tämä retro-mestariteos, joka tulee kutsumaan sinut takaisin aina uudelleen ja uudelleen ja uudelleen. 5/5. Mitä? Onko Metroid tyttö?